Veneilevä sika tässä tervehdys. Tervetuloa taas seuraamaan perämoottorihuoltovideoa. Tällä kertaa meillä on varsin yksinkertainen ja nopea toimenpide, mutta kuitenkin kohtalaisen tärkeä toimenpide perämoottorihuollossa. Ei tarvitse tehdä joka huollon yhteydessä, mutta säännöllisin väliajoin joka tapauksessa. Eli tulppien vaihto. Ja perämoottorinahan meillä on tällä kertaa kuinkas muutenkaan kuin 50-heppainen nelitahti Yamaha, mihin ollaan tehty huoltoja aikaisemminkin ja tullaan tekemään huoltoja jatkossakin. Niin katsotaan nyt tällä kertaa, miten tulpat vaihdetaan tällaiseen vehkeeseen. No niin, ja yksinkertaisimmillaan tämä menee niin, että katsotaan koneesta tai ohjekirjasta tulpan tyyppi, lasketaan monta niitä tarvitaan, ostetaan tulppia tarvittava määrä, tässä tapauksessa NGK-tulppia 5531 DPR 6EA-9. Eli nämä on ihan samoja, mitä tuolla nyt tällä hetkellä on mukana. Tarvitaan työkalupakki, tässä tapauksessa veneen oma. Mä en tiedä, onko mä ikinä edes katsonut tänne vielä, mutta arvasin oikein. Eli täältä löytyy tulppa-avain. Ja sitten otetaan täältä jonkinnäköinen ruuvimeisseli tai vastaava, niin itse asiassa tossa taitaa olla oikein, vähän isompi. En tiedä miksi täällä on toi, no katsotaan kumpi näistä sopii. Jompikumpi menee joka tapauksessa, veikkaan tätä isompaa. Ja sillä saadaan vanha tulppa pois ja uusi tilalle ja se on yksinkertainen ja nopea toimenpide. Lähdetään katsoa sitten mitä tää tehdään. No niin, eli tässä meillä on taas tuttu ja turvallinen vanha kunnon Yamaha. Otetaan koppula auki. Aina taistellaan vähän aikaa sen kanssa ensin. Ja tulpat löytyy tästä. 1, 2, 3 ja 4. Eli tässä on 4 sylinteriä, silloin tarkoittaa, että tarvitaan 4 tulppaa. Tulpan johto tulee aina tulpalle. Ja nyt tässä sitten, jos et ole varma näistä järjestyksistä, miten ne tulee sytkäpuolelta nämä piuhat, niin ota yksi kerrallaan piuha irti, vaiha tulpahattu kiinni ja niin poispäin, koska sillä on väliä, missä järjestyksessä nämä menee nämä tulpan johdot millekin tulpalle. Eli se sytkä menee niin kuin niiden mukaisesti. Mutta tästä voidaan lähteä, aloitetaan ylimmästä, otetaan siitä irti. Otetaan täältä tulppa, työkalut. Ja se on se isompi. Tossa on tulppa-avain. Menee siihen ihan mainiosti. Sitten vähän kampea täältä. Kampea täältä vaikka tosta tonne ja väännetään näin. Se lähti, muljahti auki. Tarvii vielä toisen kerran pyöräyttää. Joo, se auki. Sitten vaan ruuvataan tulppa pois. Avaimella tai sormilla, se on ihan sama. Avain yltää vähän paremmin tonne pidemmälle. Mutta sieltä se tulee. Sivuhuomiona tällä kertaa ekaa kertaa käytössä Roden langattomat mikrofonit. Ostin ehkä vuosi sitten ja ekaa kertaa käytössä. No kyllä nämä tulpat on jo vaihdon tarpeessa. On kyllä märkä ja muutenkin käytetyn näköinen. Ja tästä voidaan katsoa tyyppi. En tiedä näkyykö teille sinne DPR 6EA9. Ja se on juurikin sama kuin mikä lukee täällä DPR 6EA9. Vanha tulppa siihen. Ja tulppia on hyvä olla sitten aina veneessä varalla niin. Siinä on uusi tulppa. Ja näitä aina tietysti kannattaa vähän verrata sitten silmämääräisesti, mutta se nyt on selvää, että kun se on samaa mallia niin se on menee samaan paikkaan.
Hassusti vähän onko se kulunut siitä. Ei kun se on paskaa vaan. Sitten lähdetään hakemaan ja tässäkin sormilla haetaan ensin toi jengät sieltä, näin. Sitten voi halutessaan pyörittää sormilla, niin kuin mä teen aina, tykkään sormipelistä. Ja niin pitkälle kun menee sillä, sit voi laittaa avaimen siihen ja pyöritellä sillä loput. Noin, ja tässä niin kuin kaikessakin. Laittakaa kireelle, mutta ei liian kireelle. Älkää rikkoko. Niin sanotusti sormimomentti. Ja näin. Tulpan hattu paikalleen ja kattokaa, että se menee tonne pohjaan asti. Se on hyvä olla siellä niin saa kontaktin hyvin ja sitä myöten tulppa antaa hyvän kipinä sylinteriin. Ei mitään. Nyt mä vaihdan tästä nämä kolme muuta ja sitten homma projekti valmiina niin sanotusti. Otetaan siihen vielä loppusanat sitten mutta minäpä pistän nämä tästä vaihdelle. Ja semmoisena sivuhuomiona itse asiassa tähän väliin niin voi näyttää. Eli tässähän on meillä puolat ja tulpahattujärjestys. Eli ylemmän puolan ylimmäinen menee 2, eli tämä on just tämä, mikä on nyt menossa tonne, mitä laitetaan kiinni. Ylemmän puolan alempi, tämä menee 3, se menee 3 ja niin poispäin. Ja täällä on merkitty sylinterit 1, 2, 3, 4 on stanssattu tähän kanteen kiinni. Niin niitä ei voi mennä sekoittamaan, jos tarra on tallessa. Näin, nyt ollaan vaihdettu tulpat, sitten laitetaan vielä hatut kiinni, alempi meni 4, toho, toi menee 3. Ja nyt vaan katsoo, että kaikki on sitten tosiaan kunnolla kiinni ja näinhän ne on. Näin, työ suoritettu ja sitten yksinkertainen vaihto tai toimenpide. Kannattaa vaihtaa tietyin väliajoin. Katsoo vaikka sitten jostain ohjekirjasta, huolto-ohjeista, kuinka usein ne suositellaan vaihdettavan. Itse nyt vaihan ehkä liiankin harvoin, mutta kun ei yleensä ole tullut ongelmia sen kanssa. Mutta jos tulee käyntiongelmia koneen kanssa tai muuta, niin suosittelen lähtemään ehkä sitten yleiskartoituksen jälkeen jo ensimmäisenä tulppien vaihtoon, koska vaikka tulppa päälle päin näyttää ihan ehjälle ja hyvälle, niin se ei välttämättä sitä ole. Sitten hei, semmonen homma vielä, mä näytän kohta, tai laitetaan tähän samaan aikaan pyörimään, niin näissä moottoreissa, niin kuin esimerkiksi Yamahassa ainakin ja kaikissa aika monessa muussakin, niin löytyy tosi paljon niin kuin informaatiota täältä koneen sisältäkin. Niin esimerkiksi tässä näette, eli täällä on jo toi tulpatkin on vaihdettu, kun tulppien malli löytyy tarrana täältä sisältä. Ei muuta kuin jatketaan harjoituksia tästä. Täältä tähän.